5.45. 5.46. Eli kello on 14 vaille 6 aamulla ja me olemme jo hereillä ja matkalla kohti Turkua ja maata näkymässä festareita. Jos se saa ääneen, saa 2 ääneen Vittu mitä mörköjä. Järven. Kettu juoksi yli järven. Se teki. Se juoksi. Sanni, sä oot hyvä juuri. Äsken kävimme pysähtymässä. En muista yhtään, että missä, koska taisin... Pieksämäki. Ei oo, ei tää ihan Pieksämäki. Olemme Pieksämäen miehiä nimittäin. Ei kun Kiirimäen miehiä. Kiirimäen miehiä, mutta välillä Pieksämme myös. Kaikki. Välillä Pieksämme myös. Niin, ja sitten... Tytti, mitäs teet? Minä voisin nyt meikata. Okei. Joo, että laitatko sen pois? No, okei sitten. Pointti on nyt se, että kello on 9.16. Nukuimme tuossa joku 1,5 tuntia ehkä. Ja nyt juomme kahvia. Joo, se oli hieno. Me katsotaan Inceptionia. Siellä. Tai siis emme katso, koska terve! Valtava silmä. Aika paljon zoomasin. Emme katso, koska tuonne Mikki Ikki Riikkinen tuo televisio. Ja täällä on sokeita takapenkki täynnä. Ainakin 2. Sinua tuijotat. Ai minua tässä. Ne haluat zoomata, teet tolleen. Tee uudestaan. Hirveä hidastuu. Teepä paha silmä. Kylläpä nyt on pahoja silmiä täynnä tämä linja-auto. Tytöt. Ja Niko. Se on hirveästi eloisampi oltu. Saako me limpsua? Tai siis älä anna minulle, kun meillä on yli tunti pysähyksiä ja minulla on varmaan pissahätä kohta. Mutta anna silti. Tuolla vessa. Me haluan elää vaarallisesti. Kiitos. No. Olemme täällä. Ideaparkki. Mikä paikka tää on? Ideaparkki. Ei kun minkä maan? Ideaparkki. Ei johtu. Tampereen Ideaparkissa ja täällä on hevonen, jonne aiomme mennä. We attend to go to the horse. Missä me ollaan? Miekin on menossa sinne. Aja. Mutta on märkä horse. Ei luna. Mene ylös, et se niinku. Et se ikinä mukaan ollut tuossa. Me dokumentoin. Apua pelottaa. Eksyttävä paikka, olemme eksyneet jo 6 kertaa. Ja olemme jo Virossa. Niin, me eksyimme vallan. Ja Niko on tuolla ja Ella on tuolla. Ja Nyt me yritämme etsiä New Yorkin tuolta. tuossa on Vilman Strand, eli Lappeenranta. Ai, ei olekaan. Nyt musisoidaan. Olet valveilla. Ei kyllä lähde yhtään. No ei lähde, mutta ei se haittaa. Revitään. Revitään se ääni. Siisti kun kukaan voi kuulla minua, paitsi kamera ehkä. Ei kun Sitten ei olekaan. siis se on Pitkään HK-areena! Eli Turkuhalli. Eli olemme ihan matkan päässä. Turkuhalli. Tai siis koko ajan olemme olleet matkan päässä, mutta aika pienen, semipienen matkan päässä. Seli. Tuli yllättävä innostus minulle, että meillä kestää vielä 2 tuntia. Olin aivan väärässä. Tehkää se! Se oli synkronoitu! Synkronoitu riemunloikka! Hyppy ja loikka! Hyppy ja loikka! Oli paskaloikka. Oli hyvin paska. Täällä ollaan. Täällä indeed ollaan. Täällä on kuivat huulet. Nyt sun pitää kun mennä tälleen. Nyt sun pitää Täällä ei nyt vielä Iskemään. Mennään iskemään itsemme Suomen kartalle. Iskemään Suomen karttaa, ohoi! Sanni! Mitä? Tuolla on sammakko. Sammakko.
Ai siellä kitara kulkuessa. Niin. Väistä, on hyvä herra, oi hyvä herra. Ai se on vissiin se kitaraherra, joka ei väistä. Vaihtelee. Eikö? Hymyile. Vitusia kaikki. Hymyilekää. 12 jaksoa. Hymyilekää. Toisinpäin. Hymyilekää. Toisinpäin. Ja sitten Kaisa. Jaa. Ihana. No kysy kysymys. Aitoja tupsuja. Heille. Hyppää. Hyppää, Harri! Missä tehtiin? Olemme ääliöitä. Jumala on olemassa, täällä kuunnellaan. Sitä kuunnellaan omaa tahtoa ja omitunteita. Mut tiedetäänkö me kuitenkaan niin paljon kuin mitä me kuvitellaan? Onko maailman kaikki on yhdessä ilman kunnon suunnitelmaa? Onko mikään täällä kemiallista reaktioon kuulempaa? Ollaanko me olemassa ilman just... Meka ollaan niin kunnon. Kaksi vanhaa tossa teepileksämään. Katsoo kevääseen, seisoo erillään. Ja kestää joka tunti. Kesän suorittumossa. Dance for gangsters and move for us. I need to turn it up, but the party never stops. Ja sitten karkuun. Nämä tämän vuoden free-hakseilijat ovat edellisvuosien röyhkeämpiä. He eivät enää odota, että heidän luokseen tullaan, vaan he tulevat sinun luoksesi. Niin. Ja tekevät itse asiassa erittäin tykö, kunnes annat heille halin. Niin, erittäin tykö. 9.48. Lauantai-aamu. Joo. Tytti käyttää nykyään jo 2 pakettia En Nespreä. enää päätä niin paljon, olen parantumassa jo. Hän on vähentänyt käyttöä, mutta se on silti erittäin runsasta. Ei. Mutta me tuemme häntä ja suojelemme häntä Korjallalta, jota hän keksii kyllä pelään. Siinä on pallomerimies ja Hiekkalinnan herra. Katso sen varsinkin, että meitsi on kiinni. Se on. Kaikki veneeseen. Muuminen, nuuskamamma, niiskusuikkunen, nuuskaneiti. Kaikki veneeseen.